Hei, olen tuotantotalon professori Tuomas Ahola ja tutkimukseni keskittyy projektiliiketoiminnan alati jatkuvaan uudistumiseen. Työssäni tarkastelen, miten uudet teknologiat sekä yhteistyön muodot muokkaavat niitä käytänteitä, joilla yhteiskuntamme kehittämisen kannalta merkittäviä projekteja suunnitellaan ja toteutetaan. Tässä puheenvuorossani keskustelen ensin yhteiskunnallisesti merkittävistä projekteista ja tämän jälkeen niihin liittyvästä tutkimuksestani. Projektit ovat ainutkertaisia ja tyypillisesti huomattavan laajoja kokonaisuuksia, joilla pyritään ratkaisemaan selkeä, ennalta määritelty tarve. Tämä tarve voi esimerkiksi olla rakentaa uusi sairaala lapsipotilaille. Projekteilla on käytännössä aina rajallinen budjetti sekä aikataulu, joiden puitteissa ratkaisu tulisi toteuttaa. Tyypillisiä yhteiskunnassamme toteutettavia projekteja ovat toimitusprojektit. Tästä esimerkkinä Hirsitalo-tehdas, joka myy ensin asiakkaalle räätälöidyn talon rungon ja tämän jälkeen valmistaa ja toimittaa sen asiakkaan tontille. Tällä tavalla projektimuotoisia toimialoja ovat esimerkiksi talojen ja laivojen rakentaminen, suunnittelu ja konsultointi ja suurelta osin myös ohjelmistoala. Myös teollisuuden tarvitsemia räätälöityjä hyödykkeitä, kuten esimerkiksi kartonkikoneita, tuotetaan pääosin projekteina. Tuotekehitysprojektit. Hyvin yleisesti yritykset organisoivat tietyn lupaavan tuotteen tai teknologian kehittämisen projektina. Esimerkiksi lääkevalmistaja voi käynnistää kehitysprojektin, jossa tutkitaan aiemmin tunnistetun molekyylin potentiaalia tietyn sairauden hoidossa. Organisaation kehitysprojektit. Tampereen yliopistolla on tällä hetkellä käynnissä projekti, jossa selvitetään työtilojen aikaisempaa joustavaa käyttöä. Töitä on mahdollista tehdä useissa kaupungeissa sijaitsevissa yhteiskäyttötiloissa. Yritykset ja julkiset organisaatiot uudistavat jatkuvasti toimintaansa erilaisten kehitysprojektien kautta. Investointiprojektit. Yritykset laajentavat omaa tuotantokapasiteettiaan usein projektimuotoisesti esimerkiksi rakentamalla uusia tuotantolaitoksia ja modernisoimalla olemassa olevia fasiliteettejaan. Kaupunkikehittämisen projektit. Kaupungit kehittävät elinvoimaansa rakentamalla asuntoja, palveluja tai infraa asukkailleen. Hiedanrannan alueen kehittäminen ja raitiotie ovat esimerkkejä Tampereella viime vuosina toteutetuista ja osin vielä käynnissä olevista kaupunkikehittämisen projekteista. On hyvä huomata, että nämä 5 esittelemääni projektityyppiä menevät osin päällekkäin. Kun esimerkiksi Olkiluoto 3 oli teollisuuden voimalle investointiprojekti, oli se samalla Areva Siemens-konsortiolle toimitusprojekti. Myös kaupunkikehittämisen projekteissa on toimittajapuolella yleensä mukana yksityisen sektorin toimijoita. Projektien taloudellinen merkitys yhteiskunnassamme on valtava. Länsimaissa noin joka 3. käytetty euro, dollari tai punta käytetään projektimuotoiseen työhön. Näin ollen esimerkiksi Suomessa bruttokansantuotteestamme noin 100 miljardia käytetään vuosittain projekteihin. Samoin voidaan ajatella, että joka 3. Suomessa tehty työtunti ja joka 3. suomalainen työpaikka ovat projektien parissa. Taloudellisen merkittävyytensä lisäksi projekteilla on keskeinen rooli yhteiskuntamme kehittämisessä. Yhdistyneet kansakunnat ovat arvioineet, että vuonna 2050 noin 2/3 koko planeettamme väestöstä tulee asumaan kaupungeissa, tämänhetkisen hieman reilun 50% sijaan. Satojen miljoonien ihmisten muuttaessa maalta kaupunkeihin on selvää, että tullaan käynnistämään vuosittain tuhansia kaupunkikehittämisen projekteja, joilla rakennetaan näille ihmisille asuntoja, työpaikkoja, kouluja, sairaaloita, tieinfraa ja muita yhteiskunnan palveluita, joista olemme tottuneet nauttimaan. Ja uudisrakentamisen lisäksi tehdään samanaikaisesti paljon projekteja, joilla tämänhetkistä rakennuskantaa ja infraa modernisoidaan vastaamaan paremmin tulevia tarpeita. Projektien merkittävyyden 3. ulottuvuus liittyy kestävään kehitykseen.
Mediassa on viime vuosina ollut paljon puhetta siitä, miten yksilöiden valinnat liittyen esimerkiksi kierrätykseen, kasvissyöntiin tai sähköautoiluun ovat tärkeässä roolissa toistaiseksi vielä vihreän planeettamme tulevaisuuden kannalta. Huomattavasti vähemmän on keskusteltu siitä, mikä on erilaisten laajojen projektien merkitys kestävän kehityksen näkökulmasta. Tämä on merkille pantavaa, sillä laajojen projektien elinkaaret, jos vaikka rakennamme siltoja tai voimalaitoksia, ovat tyypillisesti useita vuosikymmeniä. Ja näin niiden ratkaisujen kanssa, joita tänään teemme, saadaan tai joudutaan elämään hyvinkin pitkään. Näin ollen projekteihin liittyy valtavaa potentiaalia edistää kestävää kehitystä. Kun puhutaan suurista teollisuuden investoinneista, voi 1% parannus laitoksen hyötysuhteessa olla vaikutukseltaan suurempi kuin useamman ihmisen elinikäiset asumisesta, lihan syömisestä ja liikkumisesta aiheutuvat vaikutukset. Onkin rohkaisevaa huomata, että yrityksillä on käynnissä esimerkiksi kehitysprojekteja, jotka tähtäävät kestävämpien rakennusmateriaalien, kuten hiilidioksidineutraalin teräksen ja betonin valmistamiseen. Näiden projektien tuloksilla onkin jo huomattava kiire, sillä tällä hetkellä betonin ja teräksen valmistuksen yhteenlasketut hiilidioksidipäästöt ovat noin 10% koko ihmiskunnan yhteenlasketuista päästöistä. Kestävyyteen tähtääviä projekteja löytyy kaikkialta yhteiskunnastamme. Muun muassa suomalaiset kaupungit panostavat tällä hetkellä huomattavan paljon nykyistä kestävämpään sähkön ja kaukolämmön tuotantoon. Tutkimukseni näkökulmasta keskeisin haaste liittyy ristiriitoihin projektissa mukana olevien yritysten tavoitteiden välillä. Otetaan tästä esimerkki. Asuinkerrostaloa rakentava yritys päättää hankkia kylpyhuoneiden laatoituksen kiinteähintaisella sopimuksella alihankkijalta. Nopeasti ajateltuna kiinteähintainen sopimus voi vaikuttaa selkeältä ja talonrakennusyritykselle riskittömältä ratkaisulta, mutta todellisuus voi olla aivan muuta. Alihankkija on rationaalinen toimija, joka pyrkii tekemään urakalla voittoa. Jos esimerkin vuoksi ei huomioida kiinteitä kuluja, niin alihankkijan voiton määrä on karkeasti urakkahinta vähennettynä henkilöstökuluilla ja materiaalikuluilla. Vaikka käytettävien laattojen malli olisi sovittu tilaajan kanssa, jää monia seikkoja, mistä alihankkija voi säästää lisätäkseen voittoaan. Laattojen kiinnitykseen käytettävä laasti saatetaan vaihtaa halvempaan ja tarkoitukseen huonommin sopivaan. Laastia voidaan käyttää niukemmin, joka heikentää tartuntaa ja tekee laatoista alttiimpia halkeilemiselle. Laatoittajaksi saatetaan valita kokeneen ammattilaisen sijaan palkkakulultaan edullisempi harjoittelija. Jos kylpyhuoneiden pinnat ovat edellisen työvaiheen jäljiltä vielä kosteita, niin niiden kuivumista ei välttämättä odoteta, koska tässä hukkuisi palkallista työaikaa. Tällä logiikalla ajatellen alihankkijan ei kannata tehdä yhtään laadukkaampaa jälkeä kuin mitä tilaajan valvonnalta menee läpi. Tämä esimerkki voi tuntua kärjistetyltä, mutta se ei ole sitä. Mediassa on esillä lähes viikoittain tapauksia, joissa erilaisissa laajoista projekteista paljastuu merkittäviä virheitä. Toinen negatiivinen vaikutus on, että projektilla, esimerkiksi yhteiskunnallisesti merkittävällä tietojärjestelmällä, ei saavuteta sitä suorituskykyä, mitä sen käyttäjät ja yhteiskunta laajemmin siltä odottavat. Yhteiskunnan näkökulmasta tämä on tuhlausta. Entä miten tämä tuhlaus saadaan loppumaan? Laajojen projektien johtamisjärjestelmiin keskittyvässä tutkimuksessani olen tullut johtopäätökseen, että mallia tulisi ottaa joukkueurheilusta, esimerkiksi jääkiekosta. Jääkiekkoilijat, aivan kuten yrityksetkin, ovat kilpailun haluisia ja pyrkivät maksimoimaan oman tuloksensa, sekä pelipisteensä että näiden myötä myös palkkatulonsa. Jääkiekko-otteluissa jääkiekkoilijat eivät kuitenkaan yleensä kampita oman joukkueensa jäseniä, vaan toteuttavat näiden kanssa koreograafisesti taidokkaita hyökkäyksiä ja muita saumatonta yhteistyötä edellyttäviä kuvioita. Miksi on näin?
Keskeinen ero projektien ja jääkiekon välillä on, että jääkiekossa koko joukkue häviää tai voittaa yhdessä. Tämä motivoi puhaltamaan joukkuetovereiden kanssa niin sanotusti yhteen hiileen. Projektien kohdalla tilanne, jossa osa mukana olevista yrityksistä tekee projektilla mukavan tilin ja osa tuntuvan tappion, on sangen tyypillinen. Osa samasta joukkueesta siis häviää ja osa voittaa. Tilannetta edelleen pahentaa, että projekteissa esiintyy niin sanottua nollasummapeliä, eli toisen tappio kääntyy toisen voitoksi. Tämä motivoi olemaan kova ja pitämään huolta ensin omista intresseistä ja vasta tämän jälkeen projektin yhteisistä tavoitteista. Mikä avuksi? Ikävä kyllä tähänkään ongelmaan ei ole olemassa helppoa projektista toiseen kopioitavissa olevaa ratkaisua. Mutta onneksi on erilaisia lähestymistapoja, joista on mahdollista tunnistaa kuhunkin projektiin parhaiten sopivat. Yhteistoiminnalliset projektimallit, kuten esimerkiksi projektiallianssi, muodostavat yhden mahdollisuuden yhtenäistää projekteissa mukana olevien yritysten tavoitteita eksplisiittisten juridisten sopimusten avulla. Tässä sopimuksessa sovitaan, että kaikki sopijaosapuolet tekevät voittoa tai tappiota riippuen projektin onnistumisesta tai epäonnistumisesta. Projektialliansseja on hyödynnetty Suomessa viime vuosina varsin menestyneesti etenkin laajoissa infra- ja kaupunkikehityshankkeissa. Viime vuosina allianssimallia on hyödynnetty suhteellisen onnistuneesti myös muutamissa yhteiskunnallisesti merkittävissä ohjelmistoprojekteissa. Projektiallianssit ovat kuitenkin hallinnollisesti melkoisen raskaita järjestelyjä ja voivat pahimmillaan johtaa myös projektin hinnan kasvamiseen. Ne eivät sovellu kaikkiin laajoihin projekteihin ja yksi keskeinen osa tutkimustani onkin se, että miten projektin toteutusmalli tulisi räätälöidä huomioimaan kunkin toteutettavan projektin ominaispiirteet. Laajaa projektia käynnistettäessä tulisi vertailla ja yhdistellä erilaisia tarjolla olevia johtamistapoja, joilla projektin osallistuvien yritysten välisiä tavoitteita voidaan yhtenäistää. Projektin etenemää seurata, poikkeuksiin reagoida ja projektiryhmän kohtaamia intressiristiriitoja ratkoa rakentavalla tavalla. Tarjolla olevista johtamistavoista voidaan näin muodostaa rajattoman paljon erilaisia ja projektikohtaisia yhdistelmiä. Samalla nopeasti kehittyvä teknologia mahdollistaa meille jatkuvasti uusia lähestymistapoja, kuten esimerkiksi projektityön etenemän automaattista seurantaa laserkeilauksen avulla. Yhteiskunnallisesti merkittävien projektien johtamisessa keskeisimmät rajat asettavatkin meille oman mielikuvituksemme puutteet.